Rosalo. Are you okay, bro? Mä en koske se kuin pistää. Do you need help? Mitä? Do you need help? Tule aalto. Aalto. This is a good seat, man. He looks good. This must be mine. Heroes always get remembered, but you know legends never die. Tällainen erittäin fresh olo on niinku suihkun jälkeen ja sitä mun naamata sanoisinko, että aika ruskea. Joo, mä en tosiaan nyt aikaisemmin oikein kuvannut mitään, koska mä nukuin. Niin ei oo mitään jännää. Kello 4 ja 6 väliseltä ajalta. Se tunne kuin Ice Ice Baby soi mun päässä. Olin tommonen kunnon kivi. Se tunne, kun tyyliin kaikki muut ottaa lepiä täällä. Sä oot ite hereillä. Mä yritän mun Potter-värityskirjaan. Tässä on tällainen... No tässä on nyt lajitteluhattu. Tätä me väritettiin mun serkun Tiinan kanssa, kun me oltiin tossa about 3 viikkoa, 2 viikkoa. Kauankohan siitä on niin mummolassa, niin me aloitin värittämään tätä lajitteluhattua. Sitten näitä tämmösiä tupajutskiä. On oikeesti vähän kuumottaa mennä kotiin. Tai siis no, kiva mennä kotiin yli huomenna, mutta osittain vähän silleen, että... Se on tietenkin aina kun niinku oot reissussa, niin sä toisaalta haluut mennä kotiin, mutta sit sä toisaalta haluut jäädä vielä pidemmäksi aikaa lomailemaan. Et se on niinku sellainen, kans sellainen 50-50, mutta ei se mitään. Täällä on ollut ihan mukavaa ja lämmintä on ainakin ollut ihan niinku feels good, man. Yöllistä elämää. Mut oikeesti mä en vieläkään tiedä mikään himskatti on tuo pömpeli. Tuo. Mikä olet? Siis oikeesti mikä olet? Joo, no... Tiedättekö mitä? Mä pidin mun ekaan installive, joka oli kyllä ehkä maailman turhin ikinä, mutta tuli vaan sekin nyt testattu. Mä en oo ikinä pitänyt mitään Instagram-liveä. Ja ei siellä ollut kun tyyli muutama katsoja, oli vaan mun luokkalainen. Se oli mun serkkuja ja sit oli mun sisko, joka on vieressä huoneessa, kun mä pidin sen liveen. Niin tässä parvekkeella pääosin. Sitten äitin kummityttö ja pari entistä rinkkiluokkalaista kävi siinä vaan silleen nopeesti ja sitten olin vaan silleen, että jaha. Sui. Mä teen sui. Mitäs pelleilyä tämä on? Thank you.
Se on ihan problem. Joo, yritetään katsoa posseja, mutta ei nyt oikein lähde mistään kulmasta päin. No, eka vartti lähti hyvin, mutta nyt ollaan joku ongelma, niin kuin tulinkin, että Houston on ihan problem. Tässä on lumosta. A few moments later. Vanha kunnon possen suihkuralle. For you.